No niin, tullaan 9. luvun pariin. Ja täällä meitä odottaa Sly Cooper 2. Band of the Thieves. En osaa yhtään lausua, mutta on. No. Löytyy suomen kieli. Tässä Pekin ankka, hyvin kuuluu. Ei Sly, mä oon tiikeri ja sä olet istuva ankka. Asia selvä, Siideri. En niin. Hei Bentley, tää on sun osakerta kentällä, mutta ota vähän rennoa. Jos me aiotaan päästä käsiksi Clockwork-osin, sun pitää olla valppaana. Eli mikä on sun tilanteessa selvästi sanottuna? Mä olen päässyt kellariin! Ja mä luulen, että mä pystyn johdottamaan huoltohissin uudelleen, jos sä saat siihen sähkön turva-asemalta. Turva-asema. Thank you.
Ei. Mitä voi olla aikuiselle mielelle? Tällainen peli. Ei jää jommiamme. Jumma, jumma.